tapauksessa jotain äärettömän järjetöntä, hullua, seinähullua, kyhymää, järjenköyhää, mielivaltaisaa sekoilua, kaikkia sitä välillä, mitä sinulle tänään tässä on löytynyt. Ja mä puhun varmaan teille äärettömiä. Piritin vähän ääniä ja nyt tämä on tippalahtikorolla. Nämä äänet on vähintäänkin tähän malliin ja tähän tippalahtikin malliin niin vähintäänkin sopivia ja ikonisia ja tyypillisiä tähän automalliin ja tähän korolla tyyppimalliin. Nyt on äärimmäisen iloinen, onnellinen ja se, että tämä auto on just semmoinen huomiota herättävä auto, mikä mä en halua.